Juhnis mulle sitten täräytti siinä eteisessä, että syöjä itse punajuurisalaattis. Siitä ei mennyt kuin pari päivää, niin ajatelkaa, pikku Roosa oikein läimäytti sen jääkaapin oven kiinni ja antoi tulla, että ei oo nälkä. Kiitos, Hannu. Hyvä, kun tulit, meillä on tässä vuosipalaveri meneillään ja nyt saatkin sitten kertoa, että miksi varaston homma ei edelleenkään toimi. No mä oon ollut kipeä. Kun... Semmoinen tilanne, että mulla on noin peräpukamat. Ja siinä on semmoinen tilanne, että tämä nimenomaan tämä pukama, joka on tässä niinku, siinä on tämä niinku, reunimmainen, tämä isoin näistä on ollut niin tulehtunut, että ei ole pystynyt kävelemään. Nämä kaksi pienempää tässä sitten, niin nämä on kyllä rauhoittunut jo, että tämä on se, joka on pitänyt mut melkein niin vuoteen omana jo pitkään. Että. Liikkuuko se? Tai siis ne, kyllähän ne tietysti sydämen tahdissa sitten tietysti sykkii, mutta sehän on niin kuin alun perinhan se pitäisi olla niin kuin tällainen ja nyt se on tällainen sitten. Niin. Mä luulen, että mulla on samanlainen.